Oh my God! Joo, siis hei vaan taas kaikille. Mä en tiedä näitä näin monta. Mä oon vähän shokerattu, totta kai. Mä tiesin mun kolmannella silmällä, mikä mulla välillä kasvaa, niin mä tiesin, että Sonic-pelejä on paljon. Siis mä en niinku tiedosti sen. Mutta se fakta, että tässä on oikeesti näin paljon, koska tää taitaa olla kaikki niinku spin-offit, kaikki maailman jutut, niinku kaikki spin-offit ja kaikki mobiilipelit ja kaikki taitaa olla tässä listassa, mutta okei, mä ajattelin, että tää on vaan niinku mainline Sonic-pelit eikä mitään niinku mobiilipelejä, mutta nyt tässä on näkee kaikki. Hei, nyt sitten tätä on pidempi video. Vitsi, toi vaan tikittää toi sekuntijuttu vaan tuolla alla ihan täysillä. Minuutteja vaan kertyy. Mutta tänään ollaan jälleen kerran Tier Maker-listin kanssa. Ja tänään, no niin kuin näitte ja luitte varmaan otsikosta ja katsoit se pikkukuva, niin me tosissaan listataan mun henkilökohtaisesti, mitkä niin kuin Sonic-pelit parrausjärjestykseen. Mä vähän häiritän tässä F-tieriä, koska F-tieri pitäisi minun tietääkseni olla kyllä jokaisessa Tier Maker-listissä, mutta tässä nyt ei ole, joten mitä voimme tehdä asialle, emme yhtään mitään. Mutta lähdetään tosissaan menemään ihan ensimmäisestä Sonic-pelistä, missä se siis täällä on. Vittu, mä en edes löydä sitä täällä. Tää on niin, niin saakelin vaikea välillä nähdä, mitä nää edes on. Niin kuin, missä täällä on eka Sonic? Tuolla se on! Siellä on Sonic the Hedgehog 1. Sonic the Hedgehog 1 on semmonen, missä mä oon pelannut sen ekan kentän, se Green Hill Zonein miljoona kertaa. Ja sitten kun me päästään siihen, onko se Marble Zone? Mä lopetan sen siihen. Kun siis Sonic 1 on totta kai jälleen kerran vähän sama juttu kuin Mario-peleissä, se on se foundation, se on se niinku pohja, se niinku rakenne, mihinkä on rakennettu sitten muut Sonic-pelit ja jatko-osat. Niin se totta kai teki joitain asioita hyvin, mutta sitten niinku miksi sä laitat sen laavakentän siihen niinku kakkoskentäksi, niin en tiedä yhtään miksi, koska se tappoi täysin se niinku periaatteessa peliin. Se on niinku ainoa isoin kraippi mulla tässä niinku videopelissä, on just, että miksi se kakkosleveli pitää olla semmonen platformer-leveli, niin, tai semmonen... No okei, on kaikki Sonic-kentät on platformilevelet, mutta semmonen, joka hidastaa Sonicin just niinku perus tasoloikkaukseen, joka ei valitettavasti ton Sonicin niinku tyyli toiminut tuossa ekassa pelissä, joten tää on niinku tosi hyvä B-tieri. Hyvä peruspeli, ei mikään ihmeellinen, mutta se nosti sen. Jos mä saisin, niin mä laitsin C-tieri, mutta koska se on se niinku alkuperäinen, joka teki sen pohjan rakennelman seuraaville Sonic-pelejä, niin siksi se nyt on sitten tossa noin ikkästi. Sitten mennään suoraan Sonic 2. Mä en tiedä, miksi tässä on kaksi Sonic 2. Onks tää joku oma juttusa? Koska niinku toi ei kerro mulle yhtään mitään toi, niinku toi pikkukuva tossa noin, koska se on vaan täsmälleen sama melkein kuin tämä. Mutta tässä mä näen ton kakkosen. Joten onks tää niinku Genesis Mega Drive-malli ja sitten on toi mobiilimalli siitä tai mobiilipeli käännös siitä? Voi olla. Mutta mä oletan, että tää on se, niin kuin se alkuperäinen. Joten Sonic 2 paranti aika paljon, mitä Sonic 1 teki. Sonic 2 on moni pitää sitä niin kuin parhaana Sonic-pelissä tässä alkuperäisessä trilogiassa. Ja, tai onko se enemmänkin quadrologi? Anyway, niin moni pitää sitä niin kuin parempana kuin Sonic 3. Ja mä melkein voisin agreeata sen kanssa, että se niin kuin, mä oon niin, mulla vaihtelee päivittäin, kumpi on mun mielestä parempi, onko se Sonic 3 ja Knuckles, vai sitten onko se niin kuin Sonic 2, niin mä laitan tämän suoraan, Sonic 2 on periaatteessa mun mielestä aivan täysi S-tier-peli. Se paranti, mikä Sonic 1 oli kaikissa osa-alueissa, kaikki niin kuin oli vaan niin paljon toimivampaa, nopeampaa, ei ollut mitään hidasteita niin kuin tasoloikissa ja tällä tavalla. Se oli niin kuin pirun hyvä peli. Joten sitten me mennään Sonic, missä täällä Sonic 3. Jumalauta, kun mun, siis mun varmaan pitäisi oikeasti kohta ruveta hankkimaan lasit, tästä ei tule yhtään mitään. Eikö tuolla alkuperäinen Sonic 2? Mikä sinä oot? Sonic Mania varmaan. Ups. Tai en mä tiedä. Siellä on Sonic 2. S-tier. Mä valitsin väärän pikkukuvan, koska mä olen idiotti. Missä täällä on Sonic 3? Eikö siellä on Sonic Mania? Mikä vittu nämä on? Nämä on ne varmaan mobiiliportit. Joo, cool. Beans, siellä on Sonic Mania. Miksi Sonic Mania on kahdesti? What the fuck? Koska se Deluxe Edition tai se Sonic Mania Plussa, sen takia. Mutta
Mä näen Sonic ja Knucklesin täällä. Mut missä Sonic 3? Koska periaatteessa Sonic 3 oli periaatteessa 2 peliä. Sonic 3, joka tuli ensin, ja Sonic ja Knuckles se lisäosa, joka tuli myöhemmin. Vaikka se niinku periaatteessa se Sonic ja Knuckles oli periaatteessa niinku tarkoituksella niinku jätetty niinku Sonic ja Knuckles periaatteessa complete Sonic 3. Sonic 3 tuntui yksinään, jos pelaat Sonic 3 niinku yksinään ilman tosi Sonic ja Knuckles lisäosaa, se tuntuu tosi niinku keskeneräiselle. Niin kai se on sitten tää. Kyllä mä sitten, jos mä näen täällä Sonic 3, niin mä kyllä hihkasen, mä oon siltä, siellä se on. Mutta Sonic 3 varsinkin niinku, se on niinku aika silleen, kun niinku sanoin, se tuntuu keskeneräiselle pelille. Se on vähän harmillista, että se tuntuu niin keskeneräiselle pelille kuin se on, koska sä vaadit tämän lisäosan, että sitten tulee se kokonaisuus täydellisenä pelinä. Ja mä laitan tämänkin suoraan, tämä mun mielestä on kanssa S-tierin Sonic-peli ihan heittämällä. Rakasin tota peliä, on pelannut se miljoona kertaa läpi, sama kuin Sonic 2. Aivan äärettömän hyviä Sonic-pelejä, niinku tosi semmosia niinku The Sonic-pelejä, mitä pitää päästä pelaamaan, jos niin kuin haluaa päästä Sonic-maailmaan käsiksi. Sen jälkeen tuli sitten Sonic CD. Periaatteessa ehkä Sonic R tuli. Tuliko Sonic R mukaan sitä niin kuin ennen? Mutta anyway, Sonic CD mä pidän niin kuin NS oikeana Sonic 4-osana. En tätä Sonic 4-osta, me päästään kyllä suhun vielä, älä huoli. Sonic CD on semmonen, josta mä niin kuin edelleen omistan fyysisen kopion. Koska mä niin dikkasin sitä ideasta, että sä niinku pystyt liikkumaan ajasta taaksepäin ja eteenpäin tulevaisuuteen. Ja sit sä pystyt niinku, kentät oli tosi laajoja tällä tavalla. Tämähän oli ensimmäinen peli, mikä tutustutti tämän Metal Sonicin tähän niinku oikein kunnolla. Silleen Sonicin niinku rivaalina, niinku pääpahiksena vähän niinku. Mutta Sonic CD:ssä vähän ongelma oli just siinä, että jos sä haluat sen niin kuin edes vetää, saada sen hyvän lopun, niin sun pitää oikeesti vittu niin kuin panostaa siihen, että sä käyt ne hoitaa sen menneisyyden ja tulevaisuuden oikealla tavalla. Niin se vähän meti sekaisin, että jos sä vaan niin kuin vedät sen niin kuin normaali Sonic-peli, niin sä niin kuin et saa sitä hyvää loppua, vaan saat sen edes huonon lopun. Joka periaatteessa vähän niin kuin mulle varsinkin, kun mä nuorempana pelasin, mä olin ihan sekaisin siitä, mitä mun tässä pitää tehdä. Mä oon ihan sekaisin. Ja sit se on vähän niin kuin, että ne kentät on tosi open. Se on vähän liian open, koska niin kuin Sonic yleisestihän niinku peliin niinku suunnittelu, mitä me niinku kenttäsuunnittelu on, niin se on, sen pitää olla aina niinku avoin, mutta sillä tavalla avoin, että niinku jokainen tie johtaa sut sinne oikeaan maaliin, eikä sillä tavalla, että Sonic CD:ssä tosi paljon piti mennä niinku eestä kanssa sille, että kun yleensä jos Sonic 1-3 mietitään, niin nehän liikut kaikki vasemmalta oikealle. Välillä joudut ehkä vähän se hyppimään niinku vastatuvulle aina sieltä, missä aloitit vasemmalle suuntaan takaisinpäin. Mutta yleensä se oli vasemmalta oikealle. Sonic CD oli silleen, että vittu, sä voit mennä all over the place. Ja sit siellä on jotain niin kuin uusia juttuja. Niin se on silleen kiva, mutta se oli vähän liikaa. Niin mä laitan, että tää on silti niin kuin A-tierin Sonic-peli. Mä nautin silti siitä pääpelistä ja silleen niin kuin, ja mua ei silleen haittaa, että mä saan sen äänensä huonon endingin. Että jos mä niin kuin haluan pelata tätä. Yleensä kun mä pelaan Sonic CD niin kuin läpi, niin mä vaan juoksin sen läpi niin kuin normi Sonic-peli. Että mä en jaksa sillä tavalla niin kuin vaivata itseäni liikaa sen asian kanssa. Mutta on silti tosi, tosi hyvä Sonic-peli. Mikäs periaatteessa tuli seuraavaksi? Mä en oikein tiedä. Mä en oikein tiedä, miten mä niinku lähden. Niinku, missä järjestyksessä nää? Koska niinku näissä väleissä on kumminkin vähän niinku. Koska Mega Drive tuli myös Sonic 3D. Mutta sitten niinku Sonic CD on nyt periaatteessa niinku mentiin ohi NS-konsolina. Vaikka se oli periaatteessa add-oni Sonic Genesis Mega Driveen. Ja tuolla on Sonic ja Knuckles! Siellä, toi lisäosa. No niin, lisäosa on A. Ei, lisäosa on B, koska lisäosa on B sen takia, koska se on niinku keskeinen myös. Mutta tuolla on Sonic 3 ja Knuckles. Miksi se käytä sitä box-arttia? Kuka tämän on tehnyt? Vittu, joku idiootti varmaan. Miksi se käytä sitä box-arttia siitä Sonic 3? No ihan anyway. Mutta toi on se, mitä mä tarkoitan. Okei, ehkä mä vaan lähdetään menemään järjestyksestä tästä tälle. Että ei nyt koeteta mennä niinku edes julkaisuun niinku järjestyksessä, koska sitten mä menen ihan sekaisin ja mä kuolen sen ja mun aivo vaan tipahtaa pois ulos mun korvasta. Eli mennään nyt sitten tosissaan tähän Sonic the Hedgehog Genesis, eli tää on Game Boy Advancelle tuotu niin kuin Sonic 1. Tää on valitettavasti suoraan C-tieri johtuen siitä, että Game Boy Advancen ruutu on aivan liian pieni tälle pelille. Ja se, että se niin vähän crunchaa sitä niin kuin näkymää vähän sen, että se ei ollut täsmälleen samalla resoluutiolla pysty niin kuin
tai samalla niin kuin aspect ratiolla pyörimään kuin toi Sonic alkuperäinen niin kuin isolla TV:llä, kun se oli Game Boy Advancelle tehty, niin se oli vähän liian niin kuin, että sulla on liian vähän tilaa nähdä, mitä sun edessä tulee olemaan. Niin se on valitettavasti C-tieri sitten suoraan. Teensä The Music Maker, mä en tiedä tollanen olemassa. Mä laitan sen E-tieri, koska mä en edes tiedä tollasta olemassa. Ja mä epäilen, että se on hyvä peli. Mä veikkaan kukaan teistäkään ei pelannut Sonic and the Music, Tales and the Music Maker. Ette varmasti ole. Jos te sanotte, että olette pelannut sitä, te kusetatte. Okei, sit mennään Sonic Jam. Hetki, miksi mennään täällä kahdesti muuten Sonic Jamiin? Mikä homma? Tuolla on Sonic 3. Mitä? Taas sekasin! Tuolla on normi Sonic 3 meni Sonic & Knuckles sen takia B-tierin, koska ne on molemmat keskeneräisiä pelejä, mutta toi on se quintessence Sonic 3. Tää on ihan vittu, ihan kaos tää mun video, vittu, ei helvetti. Jos joku on vielä pysynyt tähän vaiheessa videota, kiitos ensinnäkin. Toiseksi anteeksi, että mä oon niin scatterbrain tällä hetkellä, mutta Sonic Jam! Eikä toisin sanoen Sonic AR. Tuolla on Sonic Jam. Miksi tää on Sonic Jam? Vaikka tää oikein... Sonic Jam... Onks tää niinku eri versiot mukaan? Mä en vittää ees tiedä. Mut Sonic Jam, eli Sonic R. Eihän täällä oo Sonic R. Ei oo. Niin Sonic R oli se niinku surullisen kuuluisa niinku... reissaaminen peli, eli kilpaajopeli periaatteessa, ennen kuin tuli nämä Sonic Transformed ja Sonic All-Star Racingit ja YMS:t, niin Sonic R on silleen huvittava, niin kuin nyt kun jälkeenpäin sitä katsoo, että sehän silleen on se vähän huono peli, mutta se, että se voisi periaatteessa toimia, jos joku oikeasti tekisi oikein sen ilman, että Sonicin kuin ajaisi ja tälleen, että juoksuja ja tällä tavalla. Ja mä tikkasin Sonic R:ssä sen, että siinä oli niin kuin useita reittejä, miten mennä, ja se on periaatteessa pakotettu pysymään siinä radalla sille niin kuin normaali ajopeli. Vaan sä pystyt vitkä menemään silleen, että mäpä oikaisen tosta, niin kuin käyn hakemassa GSM-radalla, niin oikaisen vaan niin kuin suoraan vaikka veden läpi. Niin tässä pelissä ei periaatteessa ollut hirveästi sääntöjä, muu kuin että sitten totta kai sun piti kiertää se, niin kuin se maaliviiva 3 kertaa, mutta niin kuin siinä ei periaatteessa sääntöjä, että toi voisi periaatteessa toimia. Se on vähän semmoista niin kuin seikkailuefektiä tälle pelille, että sä niin kuin vähän niinku pelasit 3D Sonic-peliä, mutta et kumminkaan. Ja sit sä olit niinku silti kumminkin kilpailit asioista, niin mä näin sen potentiaalin, mutta se on vähän silleen, että tää vähän kärsi siitä ohjattavuudesta ja siitä muutenkin vähän, että kenttiä näitä ajoratoja ei ollut hirveästi ja niinku pelattavuus itessään niinku oli aika keskikertaisen. Mä laitan tän C-tieriin. Koska mä en loppupeleissä silleen kuin jälkeenpäin, kun mä oon ajatellut, ja mä oon, siis on sitä aikaa, kun mä oon pelannut, mutta mä periaatteessa nautin tosta pelaamisesta hassulla tavalla. Se on outoa. Mä tiedän, se on outoa. Mä en tiedä, mikä tää on, joten mä laitan tuon. Mä oletan, että toi on niinku ne katkaistut kentät Sonic 3:sta. Kait? Mutta mä en oo pelannut niitä, joten mä laitan sen tuonne E-tierin. Mä laitan E-tierin saman tien ne. Kato, kun mun kuulokkeet oli silleen, että I'm out. Niin toi Sonic 3, niin jos ne on ne, niin ne kentät, mitä niin ei ole tehty loppuun asti, jotka sitten fanit on periaatteessa tehnyt loppuun asti, niin mä nyt laitan ne tonne, koska mä en ole tietoisesti pelannut niitä erityisesti. Sonic Pinball Party, se on, nämä jutut on vähän semmoisia, että Sonic Spinball ja Sonic Pinballit, niin nämä on vähän semmoisia, että vaikka toi on Sonic Pinball Party, siinä on kumminkin Santa de Amigo ja Knightsi hahmot, niin se on periaatteessa Segan pinballipeli. Ja se on vaan pinballi. Kaikki tietää, mikä pinball on. Joten sen kanssa voi viettää aikaa, mutta se, mikä erityinen, joten se menee D-tieriin. Siksi. Miksi Sonic Advance 3 on seuraavana? Mä haluan kyllä, nyt on mun pakko löytää Sonic Advance 1. Mä en voi tehdä silleen, että hei, mä arvostelen Sonic Advance 3 ja sitten mä arvostelen 2 ja 1. Siinä mitä järkeä. Oottakaa hetki, kun mun silmät koittaa löytää sen. Tuolla on Sonic Advance 2, mutta missä on Sonic Advance 1? Silmät. Miksi tuollakin on Sonic CD? Toi se re-release Sonic CD:stä. Oh my fucking god. Missä vittu sä oot? Where are you? Scooby-Doo, where are you? Hän on tossa. Se on tossa saman rivillä kuin Sonic Advance 3 ja 2. Okei, mutta Sonic Advanceit. Ne on pirun hyviä Sonic-pelejä. Ainoa asia, mikä niitä todella
tosi paljon niin kuin rajoittaa pääsemästä siihen niin kuin todellakin S-tieriin, koska nämä pelithän on tosi hyvin luotu. Okei, ehkä Sonic Adventure 3 oli vähän semmoinen, you know, whatever. Sonic Adventure 1 ja 2 mun mielestä niin kuin on tosi hyviä. Valiko se sille, että 2 oli se, niin kuin se erityisesti hankala? Ja 1 ja 3, vitsi kun mä en muista. Ne on niin samannäköisiä ja samantyyppisiä pelejä, mutta anyways. Sonic Adventure 1 oli niin kuin, sitä pelasin aivan naurettavan paljon. Mä muistan, kun mä hankin sen toisessa mun Game Boy Advancella, sillä mä pelasin sitä niin kuin non-stop. Mä dikkasin tosi paljon sitä artstyleistä, että se käytti sitä Sonic X:n niin kuin sitä artstyleä, eli sitä niin kuin Modern Sonicin artstyleä tälleen. Ja se oli vaan niin kuin pirun hyvä Sonic-peli. Ainoa niin kuin asia, niin kuin sanoin, niin tämä, joka estää näitä pelejä pääsemästä tuohon niin kuin täydellisyyteen, on just se näyttö. Se on niinku just se näyttö, että se on niin liian rutistettu ja liian lähellä Sonicia, niin sulla tulee niin monta semmoista niinku instant kuolemaa siinä, kun sä vaan juoksit sitten yhtäkkiä osut piikkeihin, tai sitten sä juoksit sitten vaan putot alas, koska sä et vaan kerkeä näkemään, sun et vaan, niinku, et vaan ehdi, koska sun screeni on liian crunchattu tänä sivuilta, koska Sonic-pelit, mitä ne tarvii, on tätä vertikaalista tilaa. Horisontaalista ei niinkään, mutta vertikaalista tilaa Sonic-pelit tarvii, että ne niinku oikeasti niinku on pelattavuudeltaan hyviä, mutta Sonic Advance silti on ihan heittämällä A-tieri. Sonic Advance 2, mä en nyt muista kumpi näistä oli se vaikeampi, mutta nämä molemmat on semmoisia, niinku, nämä on B-tieriä. Nämä niinku, ei missään vaiheessa mun mielessä ollut niinku yhtä hyviä kuin Sonic Advance 1. Ehkä mulla on myös nostalgiakakkulat päässä, mutta nämä on silti molemmat tosi lähellä toisia. Että jompikumpi noissa oli se tosi hankala, niin kuin sille vähän typerillä, niin kuin sille bullshitti tavalla todella hankala, mutta siltikin se on B-tierin hyvin nautittavia pelejä kaikki 3. Sonic Freerunners Kinectille. Se menee suoraan, se menisi F-tieri, jos tässä olisi sellaista, koska jos sä teet pelin, ja mua harmittaa vähän, että toi Sonic Riders-sarja ei ole niin kuin ennäs tehnyt parempaa comebackia, koska niinku musta ne oli, mutta me päästä varmaan niihinkin, mutta musta ne oli nautittavia pelejä. Mutta jos sä teet niinku pelin, jonka pelattavuus on yhtä kuin 0, ei se ole silloin, onko se enää videopeli siinä? Vai onko se vaan niinku kirjaimellisesti vaan juna, jota odotat törmävän seinään? Ja se on Sonic Freerunners. Se on meemattu loppuun asti ja tälleen. Se on arvosteltu YouTubessa loppuun asti, mutta tää on kirjaimellisesti. Mä on itse omistin aikoinaan Kinectin ja mä ostin tän julkaisupäivän. Ja mä tiedän sen tuskan, ja mikä mä palautin sen niinku tilleen parin päivän päässä silleen niinku takaisin GameStopiin, mistä mä olisin silleen, että no, ei kiitos, mä en halua tätä, viekää tää pois multa. Sonic Chaotix, tää on vähän semmonen Knuckles Chaotix, tää on vähän hauska siinä mielessä, tää on Sonic-peli, mutta tässä ei ole Sonickiin lähes ollenkaan. Tää on enemmänkin keskittyy Knucklesiaan tohon Chaotix-ryhmään, jossa oli se ihme Espeon. Ei Espeon, Espeon on Pokemon. Siis se, se kameleon ja sitten se krokotiili ja se möhiläis porukka. Mutta toisaalta Knuckles Chaotix oli 32X:lle sille lisäosalle, mikä tuli Mega Driveen. Tosi, en ole pelannut hirveän monta kertaa, mutta on kumminkin pelannut. Tää on semmonen tosi solid peli. Se on niinku semmonen tosi OKC-tieri. Se on silleen, sä voit pelata sen, sä saatat pitää hauskaa, mutta mä en sille palaa tohon peliin sille, joo, mun pitää päästä pelaamaan Knuckles Chaotixia, että joo, tarvii kyllä pelata semmonen. Sitten tulee Mario Sonic-peli. Mä en ole näitä kaikkia pelannut, koska nämä on vähän semmosia pelejä, mä en yleisestikin, nyt tulee niinku info lisää tästä Sami Hartikaisesta. Mä en hirveästi kato urheilua. Miksi mä en kato urheilua? Koska jos mä katon urheilua, mua ärsyttää, että mä en itse ole siellä niinku urheilemassa sitä tekemässä. Että, ja mua ei silleen kiinnosta. Mua ei oikeastaan kiinnosta minkään kilpaurheilun tai e-urheilun seuraaminen pahemmin. Että aikoinaan mä seurasin LOLin e-urheilua tosi paljon, sitten mä seurasin CS:ää vähän aikaa. Ja sitten niinku, mutta yleisesti jos puhutaan niinku, no, urheilusta, niinku, joka tapahtuu tällä meidän oikeassa maailmassa, niinku, ei missään niin, tietokoneen ruudulla, niin mä en hirveästi seuraa. Mä en ole koskaan kiinnostunut seuraamaan mitään niinku, urheilua. Mua on hirveän moni yrittänyt. Mä oon aina kokeillut, että josko rupeaa seuraamaan, mutta se on niin vaatii niin helvetisti aikaa seurata kaikkea vastaavaa. Mä haluaisin käyttää sen ajan paljon fiksummin, kuten esimerkiksi nauhoittaa näitä videoita. Mä en tiedä, onko se fiksumpaa, mutta niinku se on niinku vähän sama idea urheilupeleihinkin, että mua ei niinku silleen kiinnosta niitä pelata, mutta näähän totta kai on semmoisia niinku enemmänkin hassun hauskoja niinku
hassun hauskaa niin kuin urheilupelejä. Nämä on ihan ok. Nämä on semmoisia, että niin kuin mä olen laittanut siinä suurimman osa S-tierit. Nämä on niin kuin silleen minipelikokoelmana aika ihan ok hauskaa. Se pelaat ne muutaman kerran sitten on silleen sure. Eikö nää, mä laitan D-tieriin. Ne kuuluu kaikki D-tieriin. Missä täällä on D-tieri? Mä nyt laitan saman tien, koska nämä on periaatteessa mulle kaikki sama. Koska niin kuin mä sanoin, mä en ole kaikki näitä pelannut, mutta mun niin kuin silmämääräisesti nämä on mulle about jarallaan kaikki samat. Niin kuin nämä vaan kaikki kuuluu D-tieriin. Nämä on silleen, että sä voit niitä pelata, sä voit pitää niiden kanssa hauskaa, mutta se, että niin kuin mä en näihin todellakaan koskaan palaa. Että mä en koskaan tuu palaamaan silleen, että mitä tekisi mieli pelata? Pelata Mario Sonic Olympia-pelejä. Ei varmasti tuu kovin monella semmoista fiilistä, että ei nyt pitää pelata Sonic tota Olympia-pelejä. Okei, siinä taisi olla kaikki Olympia-pelit. Herran jumala, niitä on paljon. Sitten on Sonic Battle. Tää oli semmonen peli, mistä niin kun mä jälleen kerran tykkäsin. Ostin tän itse Game Boy Advancelle aikoinaan. Pelasin sitä. Se oli vähän harmillista, että sitten kun sä opit ns tän tyylin, millä sä voitit joka taistelun, niin tää on aika lyhyt peli. Tää on tosi suhteellisen helppo peli. Jotkut bossit on vähän bullshittia, mutta mä niin kun tykkäsin siitä ideasta, että se oli vähän niin kun semmonen sudo 3D-taippelupeli. Ja sitten se oli vähän niinku idealla jo silleen, että hei, nyt niinku, tää oli lähimpänä sitä, koska tän aikaa kun mä tätä pelasin, niin kait oli jo tullut Super Mario Bros. Z. Ne, jotka ei tiedä, se on niinku semmonen websari, joka niinku periaatteessa yhdistää Sonic, Marion ja sitten Dragon Ball Z niinku tappelutyyli. Anyway, niin tää oli vähän niinku lähimpänä sitä, mitä mä pystyn niinku ajattelemaan, että mä voin niinku ite tehdä tällaista ja sitten niinku ihan virallisella pelinä, niin sekin on niinku periaatteessa vähän niinku. Plus tähän aikaan mä olin tosi paljon, tosi se Dragon Ball Z-fani niin kuin edelleenkin, mutta niin kuin se piikki oli huipuimmillaan. Niin Sonic Battle on niin kuin semmoinen, se ei ole jos puhutaan pelillisesti kovin erityisen niin kuin loistava, mutta mulle henkilökohtaisesti se niin kuin kuuluu tohon B-tierin. Kyllä mä tohon palaan silloin tälle, mä tykkään palata tohon silloin tälle. Välillä se on vaan niin kuin harmittaa, että siinä ei ole tarpeeksi sisältöä. Se on joissain paikoin tosi helppo. Ja sit se on niinku vähän silleen niinku, että tarina on aika huono. Että se ei ole senkään takia hyvä. Sitten on Sonic Blast Game Gearille. En oo henkilökohtaisesti pelannut. En oo koskaan koskenut Sonic Blastin Game Gearillä. Game Gear on muutenkin vähän semmonen hassu konsoli, mihin muuten se enemmänkin koskee noihin niinku peleihin. Joten mä laitan tää E-tieriin sen takia, koska mä en oo vaan pelannut sitä. En tarkoita, että se on huono peli. Mutta mä laitan sen E-tieriin niitä pelejä, joita mä en oo siis pelannut. Sitten on Sonic Gem Collection. Vittu, nää on semmosia, vittu, niinku, miksi nää on laitettu nää kompilaatiot tänne? Miksi nää on laitettu tänne näkö? Mutta tää kompilaatio erityisesti mulla oli aikoinaan GameCubella. Ja tätä kautta mä suurimmassa osaksi tutustuin alkuperäisen Sonic Trilogia vastaavasti. Niin täällä on hyvä place in my niinku, sielussa. Ja totta kai on se niinku, kiva, että sun ei tarvi niinku, hankkia sitä alkuperäistä konsolia. Ja sitten hankkia semmoista TVtä, joka tukee sitä varsinkin nykypäivänä. Niin on se kiva, että tämmöinen oli sille, että sulla oli kompilaatioita ja tälleen. Sonic vaan tykkäsi vähän liikaa kompilaatioista. Niitä oli vähän liikaa. Varsinkin tähän GameCube-pleikkariaikaan. Niin ennen kuin virtuaalikonsoli tämmöistä voi ostaa kaikki erikseen tuli. Mutta tää oli semmoinen ennen sitä aikaa, niin kuin se next best thing, niin täällä on, niin kuin, tää on hyvä B-tier, koska siinä niin kuin löytyy nämä kaikki perusasiat ja kaikki niin kuin pääpelit ja vastaavasti, niin on hyvä sijoitus toisin sanoen oli itsellenikin. Sitten on tää Sega Saturnin Sonic Jam, mä en tiedä, Sonic Jam. Onko tää mukaan se, eikö joo, siis mä en tiedä mikä ero on Sega Saturnin Sonic Jamilla kuin tällä, joten mä laitan sen tonne. Mä luulin, että se Sonic Jam tulikin se, että sä eikä saa turnille, mutta näköjään ne on kaksi eri asiaa. Tiettikö, että mä oon Sonic-mies kyllä, mutta mä oon ihan sekaisin näistä. Näitä on liikaa näitä pelejä. Sitten pääsen Sonic Mania. Naurettava hyvä peli. Aivan naurettava. Samalla laitetaan tois. Ihan niinku peruspelinenkin Sonic Mania oli niin naurettavan loistava. Ja sitten toi Sonic Mania Plus, jossa tuli vaan kaikkea lisää. Se oli vielä siistimpi juttu, että siihen tuli niin kuin nämä pari hahmoa, joita niin kuin aika oli jo unohtanut, mutta nyt ne ei sitten. Ja isoin hattu Segalle, että ne antoi mahdollisuuden fanien tehdä näissä niin kuin Sonic-peliä. Ne näköjään näki just sen, että hei,
tässä ihmiset tykkää. Niin toivottavasti ne jossain vaiheessa tekee joku Sonic Mania 2 tai vastaavasti, koska niin kuin jumalauta mä kaipaan lisää tollasta. Kenttäsuunnit oli just niin kuin oikeilla tyyllä Sonic-peliä. Laaja kuva supportti, eli sä näet paljon enemmän niin kuin eteenpäin, niin se ei tule semmosia niin paljon niitä halpoja kuolemia, halpoja piikkiin juoksemisia. Ja kentät ei ollut suunniteltu missä vaiheessa olevan semmosia bullshitteja, vaan ne on suunniteltu silleen, että sulla on yleisesti aikaa reagoida. Ja artstyle oli naurettavan hyvin tehty, pikseligrafiikat oli äärettömän ihanan näköiset. Musiikki oli niin täydellistä, että Sonic Mania on niin oikeasti. Jos ette mitään muuta Sonic-pelejä pelaa, pelakaa Sonic Mania. Se on niinku, mä en voi tarpeeksi suositella Sonic Mania. No, se on niin naurettavan hyvä peli. Seuraavana meiltä kummittelee toi tuttu ja turvallinen Sonic the Hedgehog. Tunnetaan myös Sonic 06. Hauska juttu. Mehän siis pelattiin JMin kanssa tää läpi kahdestaan samalla istumalla aikoinaan, kun me tehtiin pelirosvot YouTube-kanavaa. Se on siis vieläkin pystyssä. Te voitte käydä katsoa sen koko sarjan. Kattokaa, kun me menetämme järkemme siinä. Ja niin oudolla tavalla mä nautin tästä videopelistä. Oudolla tavalla. Varsinkin nyt, kun se on tulossa, tai ei tulossa, olkaa se jossain vaiheessa tulossa, mutta niin kuin on tekeillä, on se fanin uudelleen tekemä Sonic Project 06. Eli se aikoo tehdä niin kuin aina Sonic 06 niin kuin, vähän niin kuin ground up toimimaan paremmin pelattavuudeltaan, vähemmän glitchejä tämmöisiä. Että tämä peli vähän kärsi sen takia, että oli niin kuin pakko syötetty tai pakko julkaistu liian nopeasti kuin se oli, koska niin kuin Sega tai rahoittajat anyways halusi niin kuin sen sille tietylle vuodelle julkaistavalle, joka oli 2006. Ja mun muistaakseni tätä muutenkin delaajattiin heti niin kuin muutama kuukausi, mutta se ei silti riittänyt, olisi vaatinut paljon enemmän aikaa olla uunissa tämän kyseisen pelin, että siitä olisi tullut loistava, koska sen Sonic P06 kautta mä oon oppinut näkemään sen, että herra jumala, että tässä on potentiaalia. Tarina nyt oli mikä oli. Eli se pussaa Sonicia ja tälleen. Ja se herää henkiin silloin, kun se on kuollut. Spoilers. Joo, se vähän Sonic 06 tarina, mikä erityinen. Mutta se tutusti myös meille Silver Hedgehogin. It's no use! Ja tällä tavalla oudolla tavalla mä nautin tästä. Joten mä laitan sen C-tieriin. Mun ehkä pitäisi tehdä video tosta erikseen, että en let's playtä, en todellakaan, koska mä oon periaatteessa jo tehnyt sen JMin kanssa, niin mun pitäisi varmaan tehdä tuosta video siinä mielessä niin perustella tää, koska mä en nyt rupea tässä perustelemaan liikaa, koska tää video on jo nyt ihan naurettavan pitkä, ja meillä on, niin kuin näette, meillä on miljoona peliä vielä jäljellä. Mä en rupea tässä nyt perustelemaan, mutta kertokaa, jos te haluatte nähdä semmosen video, jossa mä perustelen, että miksi mä tykkään Sonic 06, koska moni muu maailmassa vihaa sitä, niin Laittakaa kommentteihin, kertokaa mulle, haluatteko te kuulla tällaista tarinaa minulta. Mutta sitten Sonic the Hedgehog, episode 4. Ja tää on se episode 1 ja episode 2, nämä molemmat silleen vähän niin kuin huomasi, että se eikä vaan halus cash grabata, niin kuin tehdä nopean rahasammon Sonicin nimellä. Näet kyseiset episodit kertoo hirveästi, tässä on vain 2 episodia. Vaikka näitä piti olla tietenkin 5, niin kertoo vähän tätä ajasta, että niinku se ei oikein tiennyt, mitä tehdä Sonicin kanssa. Sitten on siellä, Sonic, nehän tykkää näistä 2D-Sonicista, tehdään 2D-Sonic-peli. Se vaikutti ja tuntui mobiilipelille, joka on käännetty niin kuin konsoleille ja PClle. Ja se myös näytti aika rumaalle siihen, niin kuin se artstyle ei oikein toiminut. Ne paratti sitä tuossa episode 2, mutta niin kuin mun on pakko laittaa nää E-tieriin. Senkin takia, että vaikka nää ei ole pelattavuudelta mitenkään glitsasimmat tai mitenkään huonot, tai niinku erityisesti huono, mutta se niinku mitä nää representtaa Sonicin, tai Segan sen aikaista käsitystä, mikä Sonic-peli NS myy, niin nää representtaa vähän niinku sitä Segan väärää suuntaan. Kiitos luojen, tuo ei jatkunut, että pidemmälle kuin se on, koska niinku noi on niinku niin tylsät Sonic-pelit kuin voi olla. Niinku tylsä Sonic-peli. Ja se ei ole mikään hyvä puoli, jos on niinku pääpointti on silleen, että hei, tää siili juoksee nopeesti. Ja se teet tylsän pelin siitä. Niin se kertoo vähän, että sä et tiedä, mitä sä teet. Sitten Sonic N. N-Gage Sonic-peli. Mutta etteikö se tää on ihan paska? Mä en oo mistannut N-Gagea koskaan.
Mun tekis mieli omista N-Gage, koska N-Gagelle on tehty kumminkin Tomb Raider, sille on tehty kai Splinter Cell-peliä, Tony Hawkikin oli tehty sille, ja YMS muita vastaavia pelejä, joten Sonic N mä en tiedä, mä en oo pelannut, joten mä laitan sen tonne. Mä oon vaan kattonut videoita tosta, mä en oo siis itse pelannut, mutta tota, se tekee E-tieri, koska mä en oo pelannut. Mä harmittain, kun tässä voisi olla se F-tieri, niin F-tieri niin voisi laittaa ne, jotka en oo pelannut, ja E-tieri ne, mitä mä en vaan pidä niin peleinä. Ja Sonic the Hedgehog 2 Master System, okei, Master System Sonic, niin kuin ns. Alkuperäinen 8-bittinen, niin oli vähän silleen, että miksi? Ne oli silleen ihan toimivia, mutta nämä oli vähän silleen, että ei näitä kukaan pelaa yli näitten niin kuin oikeitten Sonic niin kuin pelien kanssa. Et, se, niin kuin, et sä niin kuin pelaa, niin kuin, oot silleen, hei mä haluaisin pelata Sonic 2. Sulla on niin kuin superiori versio game Mega Drivelle Genesikselle. Sitten se on mä pelän Master System niin kuin peliä. Totta kai silloin aikaan, jos ihmisellä ei ollut Mega Driveen rahaa ja ne halusi Sonic-pelejä kokeilla, niin Master Systemille oli silleen niin kuin pakko antaa pistettä Seikalle, että ne teki noin Master Systemille tämän Sonic Hedgehog 2 ja 1. Mä laitan nää D-tierin. Nää on silleen niin kuin nykypäivänä, nää on vähän silleen, että ei näihin niin kuin kannata niin kuin antaa niin kuin toista ajatusta, eli niin kuin periaatteessa, jos te haluatte mielenkiintoista kokeilla, kokeilkaa ihmeessä, mutta te tulette huomaamaan sen, että totta kai kun 16 bitistä mennään 8-bittiseen, niin se ei oikein toiminut niin hyvin kuin se, eikä olisi halunnut sen ajatella, mutta tota, mä annan pisteen niille effortissa, että ne on, niin kuin, ne on ihan ok-pelejä. Sitten päästään Sonic Adventure alkuperäinen julkaisu Dreamcastille, josta mä oon tehnyt pelailun myös tälle kanavalle. Jos ette tiedä, käykää ihmiset hakemassa Sonic Adventure. Löytyy Sami Hartikaisen kanavalta. Mä dikkasin tästä tosi paljon. Vaikka mun siinä mielessä mä tiedän, että tää silleen jakaa nykyään mielipiteitä tosi paljon, että tää niinku ei oo ns. Vanhentunut hyvin, tää ei oo. Tässä on niinku liikaa ns. Hahmoja pelattavana, mutta mä tykkäsin siitä, että se vähän niinku rikko sitä niinku ns. Sonic-pelaamista niin kuin siinä, että se ei ole vaan pelkästään sitä juoksemista, että se oli kiva, että siinä on niin muitakin. Niin Sonic Adventure ja Adventure DX on molemmat mulle niin kuin yhtä korkeassa arvossa, vaikka DX on silleen, että se on niin kuin se parempi peli toisin sanoen. Niin minusta niin kuin nämä on kyllä ihan suoraan A-tierin peli. Mä nautin näistä, mä olin tosi tyytyväinen, mä palaan näihin aika usein ja pelaan kyllä läpi asti aina joka kerta. Tykkäsin tosi paljon. Ja ottaa huomioon, että Sonicin oikea 3D-hyppy niin oli niin kuin noin hyvin toteutettu, niin kudos Segalle ja Sonic-tiimille. Pitäisikö me ottaa Sonic Adventure 2 tähän? Tuossa on Sonic Adventure 2 Battle, mutta eikö täällä muka. No joo. Niin Sonic Adventure 2 on niin kuin periaatteessa vähän sama kuin Sonic Adventure 1, mutta siinä on minusta vähän liikaa hahmoja. Mä en silleen niin kuin välittänyt, että tässä niin kuin on periaatteessa niin kuin on tää Shadowin puoli, jossa on Robotnik ja Rogue. Rouge. Ja sitten on Sonicin puolta Tails ja Knuckles, ja ne periaatteessa vaan niinku peilas pelillisesti toisiaan, mutta musta noin varsinkin noin Knucklesin ja Roguen molemmat noi timanttietsinnät oli vähän silleen vaikka ne pelillisesti ihan fine, ja sama juttu on Tails ja Robotnikin ne robotti niinku pelailut, että se vaan pysty niin oli silleen mutta siltikin mä nautin, mutta nää ei todellakaan minun mielestä parempi kuin Sonic Adventure 1, joten mä laitan tän suoraan B-tieriin. Koska mä en vaan niin kuin sanoin, mä en niin kuin valitettavasti tästä niin paljon pitänyt kuin Sonic Adventure 1 pelaamisesta. Mä tästäkin oon pelaillut mun kanavalla, käykää sekin tutkaisemassa, jos te haluatte. Niin, mutta on tää silti niin kuin hyvä peli. Se tutustutti meille Shadowin, joka on periaatteessa mun mielestä yksi parhaimpia Sonic-hahmojen lisäyksiä sitten Knucklesin. Niin tota, se on niinku kiva nähdä, niinku, että Sega teki tosi hyvän niinku periaatteessa idean pimeästä Sonicista oikein ja hyvin. Sitten Sonic Chronicles Dark Brotherhood. Outoa kyllä, että niinku BioVaren tekemä Sonic RPG DSL. Mä ootin tätä kuin kuuta nousua. Mä olin tosi innoissani tästä, että ei vitsi, Sonic RJRPG, vähänkö siisti. Sitten mä pelasin sitä jotain 5 tuntia, mä olin, että I'm done. Tämä ei vaan ollut toteutettu hyvin. Se oli niinku sille harmi, että sitten niinku, totta kai kun se oli DSL, se käytti sitä, niinku, se taistelu oli silleen, niinku, että se käytti sitä stylusta siihen hyökkäyksen tekemiseen. Se oli hirveän hidasta ja pelillisestä on vaan hirveän tönkkö. Niin mä laitan tämän sille, että tämä on valitettavasti E-tieri. Se on niin kuin ne, jälleen kerran annan potentiaaleja yritykselle kyllä, että ne koitti tollessa, mutta ei se vaan valitettavasti, ei se vaan toiminut. Pahoittelut siitä, että
niille kehittelijät, jotka joutuivat tämän kanssa tekemään ja tälleen, ja ajattelivat, että siitä tuli jotain siistiä. Mä veikkaan, jos ei niinku uudelleen tehtä, saattaisi jopa toimia paremminkin. Mutta se on sitä, ei ole, että se on maailma unohtanut Sonic Chronicles aika lailla hyvin tehokkaasti. Sitten Sonic Unleashed, tämä pääpeli, sitten on totta kai Wii-versio. Se on huvittavat Wii-versio joissain tilanteessa parempi kuin toi pääpeli. Totta kai monihan pelasi tuota pääpeliä, niin kuin, jotka oli Xbox 360 ja Pleikkari 3 sen takia, koska se graafisesti oli parempi ja vastaavasti. Wii on kumminkin vähän semmoinen vähemmän tehokkaampi malli yleisesti ollut, mutta tämä niin Sonic Unleashed Wii-versio oli yllättävän hyvä. Sonic Unleashedin, tämä jakaa niin pahasti mullakin. Mä oon niinku kaksi kämppiä. Ne Werehog-staget, jos ne olisi puolet lyhyempiä, ne olisi ok. Niinku mua ei se haittaisi. Tää aika muuten kyllä sille, että kaikki tykkäisi jotakin niinku tämmöisiä beat'em-upeista ja tällä tavalla. Mä ymmärrän sen, mitä ne lähti kokeilemaan tolla. Vähän niinku semmoista Ratchet & Clankia ja tämän tyyppisen niinku beat'em-up-systeemin, mutta ilman aseita. Niin mä ymmärrän sen. Mutta ne kentät on aivan liian pitkiä, ne kestää niin saakelin pitkään, niin heti kun sitten kun se on ohi, niin sit sä pääset hyvällä tuurilla pelaamaan tota, niin kuin niitä päiväsaikaan tapahtuvia niin kuin kenttiä, jossa Sonic niin kuin oikeasti juoksi. Ja tää oli ensimmäinen peli, mikä toi sen aina se boost Sonic pelaamisen niin kuin maailmalle. Niin, vai oliko se Sonic Colors? Kopit oli ensin, Sonic Colors vai Sonic Unleashed? Miksi mä en muista, mutta anyway, boosti formula tuli tässä niinku se isoimmaksi systeemiksi niinku tää videopeli. Ja tää päiväsaikaistakin, vaikka moni sanoo, ne on aika lailla semmosia, että ne on niinku menee periaatteessa raiteille, että sun ei tarvitse tehdä mitään. Mutta mä tikkasin niistä tosi paljon tykkäsin niistä niinku, ja se periaatteessa auttoi mua puskemaan läpi myös ne niinku ne Werehog-staget, niinku ne kentät lävitte, koska mä sanoin, että ehkä mä pääsin taas pelaamaan niinku sitä juoksukenttää. Mä tästä mielellään pelaan aina noin päiväsaikaistaget, kun nämä Werehog-staget niin kuin joka everyday. Wii-versio on vähän niin kuin siinä mielessä hauskempi, että ne on vähän rajatumpia, ne vähän niin kuin lyhyempiä nämä niin kuin Werehog-staget, mutta koska se on Wiillä, niin te tiedätte, miten se tarkoittaa. Ohjattavuudelta tämä on niin, kuin niin paljon paskempi, noin Werehoget, kuin tämä perus. Että se on riittää, että sä painat nappia, se on beat'em-upi, come on. Sun ei tarvitsisi ruveta tekemään tämmöisiä liikkeitä vitja siinä, kun sä teet beat'em-upia. Niin se vähän söi tästä innosta. Mutta taas ne päiväsaikaistaket on about samanlaisia, mutta graafisesti ei niin hyviä. Nämä molemmat mun mielestä menee C-tieriin. Nämä on silleen, että kyllä näihin voi palata ja nauttia videopelaamisesta. Ja noin Werehog-staget vaan, jos ne olisi puolet lyhyempiä, niin se olisi niin kuin jopa ihan, se voisi jopa potentiaalisesti olla B-tason peli. Miettikääpä sitä. Sega Superstar Tennis. Se on tennispeli, come on. Se on E-tieri. No, totta kai. Pakkohan Segankin oli kokeilla, koska Mario Tennis on juttuja tälleen. Mutta se niin kuin, että mulle toi ei tehnyt mitään. Mulle vaan toi ei kirjallisesti yhtään tehnyt mitään. Niin siksi se ansaisi se edes D-tier, vaikka se pelattavuudeltaan on ihan ok. Ja se on tennispeli vähän niinku kirkkailla hahmoilla ja tälleen. Mutta kun se ei tehnyt mulle yhtään mitään, niin se joutuu valitettavasti. Okei, laitetaan se D-tierin, koska se oli pelattavuudeltaan fine. Se on tennispeli, sä voit pitää hauskaa. Sä voit olla Sega-hahmojen kanssa siellä hauskasti. Ja niin kuin tällä tavalla, joten laitetaan D-tier, ei se ole E-tier, koska E-tier on vähän niin kuin semmoisia pelejä, jotka niin kuin ei vaan oikeasti toimi. Ja siellä on yksi seuraava peli. Sonic Shuffle, suoraan E-tier. Miksi se ideana hyvä tehdään Mario Party-tyylinen niin kuin, tämmönen niin kuin Sonic-peli? Mutta niin kuin niin täysin ampu ohi siitä, mikä se Mario Party teki hyväksi, oli ne minipelit, joita hädituskin oli tossa videopelissä. Tai niitä oli, mutta ne on niinku se itse niinku se lautapelisysteemi, niin se oli niin huonosti toteutettu, niin se vittu menee tuonne E-tier ihan suoraan. Lego Dimension Sonic, en oo pelannut, joten E-tier. Sonic Mega Collection Plus, no tää on periaatteessa ihan sama juttu kuin toi eka collection, eli se menee B-tierin, koska se vaan niinku antaa mahdollisuutta pelata videopelejä yhteneväisesti, mutta nykypäivänä ne ole oikein mitään sille arvoa. Sitten pääsen Sonic Rusheihin. Tuolla taas yksi Classic Collection, joten mennään tuonne noin nikkäästi. Ei, laitan toi C-tieri, toi DS-versio tuossa Classic Collectionista ei ollut kovin erityisen hyvä. Siinä oli vaan 4 videopeliä silleen, come on man. Kyllä DS pystyy enemmän pyörittämään. Anyway, Sonic Rushit. Mistä täällä on se eka Sonic Rush? What the fuck are you? Näytä naamasi! Älä sä oot sotaa tässä samassa videon rivissä ja mä en vaan näe sitä.
Game Collection. Siellä! Sonic Rush on kanssa semmonen niin kuin sama juttu kuin Game Boy Advance 1. Ei, kun Game Boy Advancella pelasin tota Sonic Advancea. Sama juttu oli tämän Sonic Rushin kanssa niiden DSL. Mä pelasin tätä non-stop silleen, että mä aina aloitin sen uudestaan, koska mä tykkäsin siitä pelailusta. Tää toi Boost-formulan tohon niin kuin 2D-maailmaan tosi hyvin. Tosi nautittava peli, ei mikään erityinen, mutta siltikin niin kuin ansaitsee B-tierin paikan aika hyvin. Sonic Rush Adventure, tää vähän niin kuin ei ollut niin hyvä kuin Sonic Rush 1. Sonic Rush Adventure on vähän siinä mielessä huono puolella, että ne toi vittu laivan Sonic-peliin. Ja kaikki tietää, kun Sonic kumminkaan ei osaa uida, niin se oli, come on, miksi te ajattelitte vastaavaa? Mutta ne olevina näki jotenkin, että hei, tehdään Wind Waker-tyylinen minipeliosuus vittu laivalla. Ja tää keskittyi vähän niinku piraatteihin tälleen. Tää oli vähän silleen sad videopeli, mutta se oli silti niinku edelleen samaa pelattavuutta kuin Sonic Rushissa, mutta se ansaitsee C-tierin sen takia, koska niinku laiva, really, oikeesti. Okei, seuraavaksi meillä on Sonic Boom, Fire and Ice ja Shattered Crystalit. Shattered Crystal, Sonic Boom ja Fire and Ice, molemmat on ihan ok videopelejä. Eli nämä ansaitsee suoraan D-tierin molemmat. Nämä ei ollut mitään superihmeitä. Shattered Crystal oli vähän silleen niin kuin tylsempi näistä kahdesta sen takia, koska niin kuin tämä periaatteessa vähän niin kuin lokiitti sun niin kuin etenemistä niihin typeriin noihin krystallipalasiin. Että jos et saanut kerättyä tarpeeksi krystallipalasia edellisissä kentissä, niin sit sä et voinut jatkaa eteenpäin, joka on minusta ihan typerää. Ja Sonic Boom Fire and Ice periaatteessa vaan vähän niin kuin hioi sitä niin kuin pelityyliä ja tällaista, ja tässä ei ollut mitään niin kuin lukituksia millään typerillä krystallipalasilla, vaan sä pystyt menemään kaikki niin kuin kentät läpi silleen niin kuin seuraava saada hypätä seuraavaan. Niin. Mutta molemmat on silleen niin kuin tosi niinku ok nautittavia pelejä. Kyllä mä niinku noin pelasin mielellä läpi, mutta mä en niinku niihin palaa koskaan. Sitten Sonic Generations. Tää on suora A-tieri peli. DS-malli taas, se on B-tieri. Mut Sonic Generations on semmonen kyllä videopeli, joka niinku se juhlisti tosi hyvin modernin Sonicin ja sitten se Classic Sonicin niinku pelityyliin. Se juhlisti niitä niinku oikealla tavalla ja juhlisti muutenkin niinku Sonicin historiaa aivan täysin oikein. Tuomalla niitä kenttiä niin kuin niistä edellisissä menneistä peleistä ja tällä tavalla. Tosi nautittava videopeli. Tuo oli periaatteessa niin kuin Sonic Mania tuohon aikaan, mutta se, että se niin kuin toi myös modernin ja klassikin Sonicin pelaamisen, niin se oli niin kuin tosi hyvin toteutettu. DS-malli oli vaan vähän niin kuin yllätys, totta kai. Vähän strip down versio siitä. Eli siitä oli vähän niin kuin otettu niin kuin tavaraa pois ja vähän sitä pelattavuutta ja tälleen, mutta muutenkin siltikin yllättävän hyvä niin kuin DS-peliksi. Sitten mikä saa Sonic Jump. Hyvä ajantappaja, menee D-tierin. Katsotaan, olisiko tässä niinku Sonic CD toi uudelleen tehty? No mä laitan sen samalle tasolle kuin Sonic CD alkuperäinen, koska se on kumminkin, se on vaan remakeattu sama peli. Mä en tiedä, onko toi tarkoitus olla mobiiliversio vai se Steam-versio tai whatever, ihan sama, whatever. Sitten on nää mobiiliportit noin Sonic 1:stä ja mobiiliversio, sure. Se menee, toi menee sama kuin toi, tää menee sama. Tää ei ehkä, tää on kyllä hyvä. Se on samalla tasolla kuin toi alkuperäinen. Se on niin kuin parannettu, se on hyvin toteutettu. Huvittavain tähän, nämä kaksi porttia, jotka niin kuin, niin tämähän teki just se sama tyyppi Sega palkkaas tekemään Sonic Manian, joka teki nämä remakeit näin niin kuin mobiilipelejä. Se kertoo, että kannattaa yrittää. Sitten muita mobiilipelejä. Tuolla Sonic Dash 2, Sonic Dash 1. Edelleenkin ne on mobiilipelejä. Hyviä ajantappajia, mutta that's it. Sitten tuolla on kans joku Sonic Run. En mä tiedä vitkin, mikä toi on. Miksi näitäkin on näin paljon? Miksi tuolla on Sonic R erikseen ja Sonic Jam erikseen? Sitä minäkin, että mä näin Sonic R:n tuolla. Miksi? What the fuck? Enpä tiedä. Mä oon jässä kans. Siinä taisi olla kaikki mobiilipelit. En mä tiedä, se eikä Heroes näyttää mobiilipelille. En oo pelannut enkä kuullut, mä laitan sen e-tieriin. Joo, siinä taisi olla kaikki mobiilipelit. Sitten mennään Sonic Lost Worldiin. Sonic Lost Worldiin, onko tässä niinku, joo, tossa on Wii U-versio, tossa on toi 3DS-versio. 3DS-versio menee suoraan C-tieriin, mutta
Tästäkin ihan pelailun muinoin tein pelailun tälle kanavalle. Siitä on oikeasti aikaa vittu vuosia. Niin Sonic Lost World on mulle itselleni C-tieri kanssa, niin kuin toi DS-versio. Se on minun mielestä nautittava Sonic-peli, mutta mä näen sen syyn, miksei monelle ei ollut. Että se niin kuin koitti vähän niin kuin Galaxy-foida, niin kuin Mario Galaxy-foida Sonicin, joka ei periaatteessa mua silleen haitannut, että Sonicilla oli se juoksunappi ja tälleen. Mutta eniten mitä tätä peliä vähän niin kuin vetää alas, ei ole niinkään se pelattavuus ja tämmönen, vaan sitten toi niin kuin se tarina ja noi pahikset. Kukaan ketään ei vitsi kiinnosta nämä pahikset Sonic Lost Worldista. Koko maailma unohti niin kuin täysin, paitsi ei unohtanutkaan. Koska sehän tuli takaisin Angeli Sonic Forces, se yksi Angeli, tää punainen tyyppi. Ne koittaa tehdä tosta jotenkin niin kuin pahiksen, niin kuin semmoisen jatkuvan pahiksen Sonicin universumista. Älkee seika viittikä. Te teette kaikille palveluksia, jos te unohatte tämän ihme Sinister Sixin Sonic Farmassa pois. Elikkä sitten Sonic Colors. Ihan naurettava hyvä peli, varsinkin nyt, kun totta kai sitten tuli se remakeit. Vähän ne remakeit vähän huonosti toteutettu, mutta se ei ole taas niin kuin sen pelin itsessään vika, vaan se on se kehittäjien vika. Mutta alkuperäinen Sonic Colors on suoraan B-tieri. DS-versio menee taas C-tieriin, koska toi on niinku semmonen, joka niinku oli vaan pelattavuudeltaan silloin, kun mä Sonic Colors viile pelasin. Totta kai mä nyt vähän vihastuin sille Switch-versiolle tuossa Sonic Colorsista tietyistä syistä, mutta siltikin se on B-tieri. Se on tosi nautittava Sonic-peli, niinku varsinkin kun 3D-Sonicista puhutaan, niin se on niinku semmonen, kannattaa pelata. Suosittelen täysin pelaamaan. Sitten tulee Sonic Riders-peli. Tässä on Sonic Riders ja Zero Gravity, ja missä tää on se alkuperäinen Sonic Riders. Koska mä haluan nää tällä tavalla nyt tehdä näköjään jostain kummoisesta. Alkuperäinen Sonic Riders oli ok, se on hyvä tommonen C-tierin peli, että se oli niinku silleen yllätty, että okei, että Sonic toimii vitja leijulaudalla, what the fuck? Ja Sonic Zero Gravity, vittu kun osaa puhuakaan enää. Sonic Riders Zero Gravity oli semmonen, joka paranti tota formulaa paljon paremmin Sonic Riders tosta ykkösestä. Ja se oli siis niin kuin minun mielestä niin kuin nautittava videopeli. Sillä tavalla, niin kuin, että toimii, että Sonic vetää leijulaudalle. Musta se oli niin kuin se nopeus ja kaikki tämmöinen, se tuntui hyvälle pelata. Ja se mulle riittää, että se on, niin kuin kumminkin, se on kumminkin kilpapeli, niin se riittää, että se on niin kuin hyvä pelattavuus. Tarina ei niinkään, koska missä ajopelissä on hyvä tarina. Niin ihan tosi nautittava peli. Et suosittelen kokeilemaan, jos ette koskaan kuullutkaan Sonic Riders-sarjasta, niin suosittelen kokeilemaan. Oh god, vittu tätä. Me vittu vedetään tässä tätä tuntia, herra jumala. Jesus Christ, että Sonic pelaa vähän liikaa. Mun olisi pitänyt vähän tajuta tätä etukäteen. Sonic Sega All-Star Racing. Eikö nyt ole tää rase-pelit? Eli tää perus racing, se oli tosi nautittava. Se oli semmonen, niin kuin, ei tosi nautittava, vaan semmonen perus hyvä nautittava karttipeli. Mut se ei sille oikeastaan tehnyt oikeastaan uutta, mitä mä vähän kyllästyn aika nopeasti, jos se menee D-tieriin. Sitten tuli Sonic Racing All-Stars Transformed. Pirun hyvää kakkososa. Ja miettikää, niin kuin, miten paljon ne nosti niin kuin, tämän tasoa. Silloin kun niin kuin, ton jälkeen ajattelin, että annetaan vielä toinen chance, niin ne naurettavan paljon nosti sitä tasoa. Tää on hyvä B-tieri. Sitten on Sonic, mikä toi oli? Sonic Racing, joku Team Sonic Racing. Niin mä tein tästä muutama video mun kanavalle. Nautin pelaamisesta. Ei valitettavasti noussut ihan Sonic Racing Transformedin tasolle, joten tää on hyvä C-tieri. Teillä on mobiilipeli. Sitten Sonic Boom Rise of Lyrics. I'm sorry. Se vaan kuuluu tonne. Se peli oli... Ton pelin ei kuulunut olla tässä maailmassa. Se piti olla jossain paska-universumissa, minne paskapelit menee, niin se kuuluu sinne. Jos olisi F-tier, se menisi vielä tästä alemmas. Se menisi niinku tänne. Mutta koska tässä ei ole F-tier, niin se menee tänne. Okei, Dr. Robotnik's Beam Beam Machine, tää on ihan ok Puyo Puyo-klooni. Tähän periaatteessa on siis Puyo Puyo-klooni. Tää nautittava peli, ei mikään erityinen, joten se ei tiedä. Jos nyt tekee puzzle-peleissä niin kuin Puyo Puyo, niin se on siitä puolen kyllä nautittava. Sonic Drifti. Mä en oo kirjaimista et pelannut. Missä se on se ykkönen? Missä on Sonic Drift ykkönen? Onko sellaisessa olemassa? Siellä. En ole pelannut noita. Ne on siis semmosia niin kuin Game Gearin pelejä, jossa se on niin oikeasti ajaa autolla ja kilpapeli. Mun tietääkseni on aika tylsii, mutta mä en ole niitä pelannut, joten mä laitan tänne E-tieriin.
Sitten on Mean Beam Machine Sega Master Systemille, kuten lähes kaikissa muissakin, niin se menee tuonne D-tieriin sen takia, koska no se on huonompi versio tuosta, niin kuin, tosta, niin. Mutta mä arvostan sitä efforttia. Eli, mikä vitsi sä oot? En oo pelannut, en ois kuullut Wacky Words. Mikä vitsi on Wacky Words? En tiedä. Sonic Spinballi. Jälleen kerran se on pinballipeli. Kyllä te tiedätte, mikä pinballipeli on. Joten se on ihan ok ajata pöytän D-tieri. Triple Trouble. En oo koskaan pelannut, joten E-tieri, koska toi on jälkeen Game Gear, mutta mitä mä oon nähnyt niin kuin kuvista ja videoista, niin yllättävän hyvä näköinen Game Gear peliksi, eli niin kuin graafisesti tosi ok, mutta kanssa kuuluu, että se on tosi helppo, tää kyseinen peli. Ehkä sen takia, koska Sonic nää Game Gear, nää muut pelit, niin oli niin kuin tosi hankalia pelata, koska ne oli niin crunchattu se niin kuin kuva, mutta niin kuin ehkä ne teki sen takia sitten helpomman, mutta en ole pelannut, niin en voi sanoa juuta enkä jaata. Mikä sä oot? En ole pelannut. Ei, sä oot se Sonic Labyrintti. Tää, joo, oon pelannut. Vittu, mitä mä en tunnistanut. Mutta tää on semmonen peli kanssa, joka on vähän silleen, että miksi? Tässä nyt tää on vähän niin kuin samalla idea kuin se Sonic 3D Blast. Semmonen sudo 3D Sonic-peli, mutta sä oot niin kuin labyrintissä. Ja se pelaaminen on tosi hidasta, tosi tylsää, joten mä laitan sen E-tieri siltikin, vaikka mä sitä oon pelannut. Sonic Game World, en oo pelannut. Sonic Forces! Hassulla tavalla mä nautin tämän videopelin pelaamisesta. Mä tiedän, että tää tosi monelle jakaa mielipiteitä, Sonic ei, tai se ei oikein ymmärrä Sonic-pelejä. Mut mä tykkäsin siitä, että sä voit ensimmäistä kertaa tehdä oman Sonic-hahmon itse. Vaikka totta kai se oli aika rajattu sen luominen, mutta mä silti dikkasin siitä. Mutta tarina itse ja vastaavasti, niin siinä ei ole mitään painoa. Ne mainosti sitä sille, että joo, Sonic kuolee, että Sonic ei kuollut ja se vaan joutui vankilaan ja you know, tarinallisesti ihan ok siinä mielessä niin kuin ajatuksena, että se on niin kuin, vähän niin kuin se Sonic Sat-M. Anteeksi. Eli jos te tiedätte sen niin kuin Sonic Sat-AM, niin kuin Saturday Morning, niin kuin tota Sonicsen animaatiosarjan, josta siis on tosi hyvä se teemabiisi Sonic, he can really move, Sonic, he's got an attitude, niin tota siitä niin, vähän niin kuin samalla idealla, että niin kuin Robotnik on periaatteessa voittanut, valottanut maailman, ja sitten nämä niin kuin koittaa taistaa sitä vastaan, että tässä oli niin paljon potentiaalia tuossa tarinassa, mutta ne ei kyllä ole, ne todella löi sen aivan ohi kaikesta, että se ei, niin kuin, mutta pelattavuudelta musta tämä oli niin kuin nautittava, joten mä laitan sen C-tieri Sonic Forces. Sonic Heroes. Tosi mukava peli, mutta se vähän, miten mä osaisin sanoa tätä? Mun vähän häiritti se, niin kuin se just se, niin kuin, että sulla oli se tiimiläinen, niin totta kai niin kuin, ja sitten sä niin kuin käytit niitä eri hyötyihin, mutta sitten samalla tämä on tosi, miten mä, niinku, välillä se vaan ei toimi. se on ehkä se paras tapa, että välillä se Sonic Heroes on silleen, että se on nautittava, sä vaihtelet niitä hahmoja tekemään eri asioita, Knucklesilla lyöt seinän lävitte, Tailsillä lennät, Sonicilla menet nopeasti ja teet hienoja juttuja. Mut välillä se vaan ei toimi, ja välillä niinku, jos hahmo on jossain silleen, että sä pelaat Sonicilla tässä, sit se niinku irrottautuu, vaikka niitä olisi tarkoitus pysyä niinku niiden takana, olisi tarkoitus pysyä Sonic, jos sulla on Sonic ekana, niin Tails ja Knuckles pitää pysyä tässä niin kuin takapuolella tässä niin kuin näin, seurata sua. Mutta joskus se on silleen, että ne irtautuu, jos on Tails on vaikka jossain täällä. Ja täällä on niin kuin tyhjä aukko, jonne se tippuu. Jos sä vaihdat sen Tails, niin sä hyppäät sinne Tails ja sitten putot alas. Niin se on niin kuin vähän se, niin kuin, mikä ei ihan täysin toimi. Mutta en mä tiedä, mä laittaisin tätä kyllä D-tieriin. Koska mä en tähän peliin palaa oikeastaan koskaan. Silloin mä siis on mä siis niinku välillä palannut vaan sen takia, koska mä oon unohtanut silleen, että okei, mitähän se Sonic Heroes, olikaan se, kun mä aina, haluan aina antaa peleille uusia mahdollisuuksia. Niin, mutta ei tää ole semmonen peli, mihin mä niinku mielelläni niin sitten palaan, mä pelaan sen muutamaa kenttä, mä oon se, että okei, nyt mä muistan, miksi mä tähän peliin palaa, niin se ei musta ole niinku hyvän pelin niinku merkitys siinä mielessä. Jälleen kerran yksi collection. Sure. Tämä oli Genesis Collection, siinä on Sonic ja sitten siinä on muitakin, joten ihan sama laittaa ton, whatever. Ei kun laitetaan nämä kaikki game, fuck it, laitetaan nämä kaikki tonne, ihan sama. Nämä collectionit ei pitäisi olla täällä, mun mielestä nämä collectionit ei pitäisi olla täällä, koska ne on vähän sille huijausta. Silleen, että hei sä saat niin kun,
tässä Sonic 1, 2, 3, CD, Sonic ja Knucklesin, niin se vähän niin kuin periaatteessa pakolta heittää sen tuonne S-tierin, koska se sisältää kaikki ne pelit. Mutta se on silleen, niitä ei vaan pitäisi olla tässä. Mä en tiedä, mikä toi on. I have no idea. Tein mä tiedä, että se on toi se Squirrel ja Armadillo, mutta mä en tiedä, mikä toi on. Shadow the Hedgehog. Valitettavasti hirveen, ei, se oli failous. Se oli failous pelinä. The Shadow sai oman pelin ja laittoi aseen sille käteen. Vaikka mä ymmärrän sen syyn, miksi ne laittoi Shadowille aseen käteen. Mutta teki siitä niin, se vaan, ja sit tarina oli, ja Shadow oli vaan pikku itkupilli vai. Sonic Spinball, mä en tiedä mikä, onko tää niinku Mega Drive-versio Sonic Spinballista, että mä laitan sen kai tonne, sure. 3D-vit, ja tää oli se, mistä mä puhuin, se 3D-blästi tai mikäli olikaan. Se on niinku semmonen peli, jota niin kuin mä joskus ajattelin tehdä läpipeluun, koska tää ei oo siis todellakaan pitkä peli, mutta sitten mä vaan niin kuin, mulla meni niin hermot kyseisen videopeliin, että mä laitan sen D-tieriin, koska mä kumminkin pelaan ton silloin tällöin läpi asti, koska se ei oo tosissaan pitkä, ja se ei oo silleen siinä mielessä kovinkaan vaikea, se on vähän sekava, niin tota, mä laitan D-tieriin kuuluu. Sonic and the Black Knight. Mä hassulla tavalla tykkäsin tästä pelistä toisin kuin muut. Mä en sinällään itse kohdannut hirveästi ongelmia sen niin kuin Wii Remoten kanssa, toisin kuin esimerkiksi Game Groupsit. Niin mä laitan tämän C-tieriin. Musta toi oli ihan ok. Sonic and the Secretin sama homma. Nää molemmat Sonicin ns. Mikä näiden nimi oli? Se oli niinku se joku Bugsiries tai joku vastaava, niin kaksi peliä sisälsi vaan. Niin molemmat on ihan niinku semmosia ok. Totta kai nykyään Wii on vähän silleen, että ei kukaan enää pelää Wii-pelejä, niin tota, siltikin ne on silti ihan ok. Vittu, että mun nenä vuotaa. Mikä tässä niinku homma on? Aina kun mä nauhoitan videoita, niin aina mulla joku nenä vuotaa. Mun pitäis vaihtaa nenä. Jos jollakin on myydä nenä, myykää mulle, mä voin ostaa. Mä en tiedä, mikä toi on. No fucking idea. Joku Sonic Compilation. Ei mitään ajo. Sonic Rivalsit! Näistä yksi, tota, mä en muista kuka teistä, mutta joku kysyi mun mielipidestä näistä Sonic Rivalsista, koska Sonic Rivals 1 oli samalla idealla kuin jälleen kerran, kun toi, aina kun niinku puhutaan uudesta konsolista, niin tämähän on PSP-sarja, Sonic Rivals 1 ja 2. Sonic Advance, mä ostin silloin, ja sit mä pelasin sitä non-stop. Sonic Rush oli DSL, mä pelasin sitä non-stop. Sonic Rivals 1, mä ostin PSP:lle, mä pelasin sitä non-stop. Samalla kun mä pelasin Dexteria non-stoppina, mä pelasin Sonic Rivalsia non-stoppina. Mä jostain syystä nautin tästä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä ideasta, niin kuin ennäs kilpailit silleen niin kuin 2D-nä. Mä en koskaan päässyt pelaamaan sitä kaksinpelinä, ennäs niin kuin sitä pääsyytä, miksi on niin kuin semmonen nimeltään Rivals. Mä jostain syystä nautin tämän pelaamisesta. Se ei ole todellakaan mikään maata mullistava. Kenttäsuunnittelu on vähän tylsähkö, mutta se idea, että sulla on koko ajan joku puskemassa sun niskaan, niin mä jotenkin tykkäsin siitä adrenaliinirushista, eli se ideana, että sulla on, sä huomaat, että se vaikka Silver menee sun ohi, sä oot, ei vittu, mulla on pakko saa kiinni. Niin välillä se oli turhattava, koska joskus, varsinkin niin kuin jotkut NS-pääbossit, oli välillä vähän bullshittia, ne täysin niin kuin kumilenksutti sua, että jos sä menet liian pitkälle, niin vaan silleen fup! Tulee sun viereen, mutta tota, mä jostain syystä nautin tästä, mä laitan tän B-tieriin. Sonic Rivals 2, samalla idealla. Teki vaan vähän enemmän, mutta eri tavalla, mutta mä pelasin tota aivan naurettavan paljon. Voin puhua oikeasti hirveän monesta kymmenistä tunneista, kun mä pelasin Sonic Rivalsia vaan uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, niin oudolla tavalla nautittavaa pelejä. Mä tiedän, moni varmaan heittäisi nää D-tieriin tai C-tieriin tai jopa E-tieriin, mutta niin kun oudolla tavalla, mä nautin siitä. I have no idea why. Sonic Chaos. En ole henkilökohtaisesti pelannut, en voi sanoa. Jälleen kerran kompilaatio, sure, menee sinne. Mikä vittu on Leapster? En ole pelannut, I have no idea, mikä toi on. Mikä sä oot? En tiedä. Ai se on Neo Geo Pocketille joku. En ole pelannut. Mä en ole Neo Geo Pocketti koskenut ikään. Enver. Sä oot joku Sonic School. Okei, sure. Sonic Fighters. Helppo kuin mikä. Sä et tarvi mitään muuta kuin stunlockata vihollinen parilla hyökkäyksellä. Se on siinä. Ideana jälleen kerran vähän niin kuin Sonic Battle. Niin oli ideana sille, että tehdään niin kuin Sonic tappelupeli. Mutta että mitä Sonic Battle teki oli oikein, oli se nopea temposuus ja tämmönen, ja sitten se niinku arena oli sellainen, ne hahmot liikkui tosi nopeasti, oli semmoinen hyvin niinku näpsäkkä action peli. Tämä on vaan tylsä button smasher, joten tässä ei niinku, tämä vaan jotenkin, tämä vaan ei onnistunut. Tämä vaan ei onnistunut siinä, mitä se koitti tehdä, joten ei tiedä.
En ole pelannut Game Gear Talesin peliä. Mun pitäisi kuulemma pelata näitä. Pari on mulle ihmiset sanoo, että nämä on oikeasti niin hyviä Sonic-pelejä, mutta mä en ole koskaan koskenut. Niin Game Gear-pelit on muutenkin vähän semmoisia, joita mä en tosi harvoin on koskenut. Joten mä olen huono Sonic-pelien tietä, joten mä laitan nää e-tiedä, koska mä en ole pelannut. Mä en tiedä, mikä toi on. Miksi tossa on joku kirja? What is that? En tiedä, sitä etenkin kahta mä en ole pelannut joku popcorn-shoppia vastaavasti. Mutta tässä näette Sami Hartikaisen definitaavisen listan Sonic tämän pelille, jossa on vittu näitä on ihan liikaa. Herra Jumala! Miksi näitä on näin paljon? Sonic, rauhoitu välillä. Onneksi nyt on rauhoittunut, että nyt on sitten tosissaan tämän vuoden lopussa tullut se uusi Sonic-peli, josta mä todellakin aion tehdä pelailla, jos mulle aikaisen sallii ja on hengissä silloin, koska who knows. Ikinä tiedä, milloin pommi putoo niskaan. Mutta tässä on tosissaan mun tierlisti. Kertokaa, mitä mieltä olitte. Ottiko samaa mieltä? Onko teille joku tietty peli, jotka on isommassa arvossa kuin mulla? Ja kertokaa, oliko mä väärässä? Kertokaa ihmiset, mä tykkään lukea sitä asioita, kun mä oon väärässä, koska mä oon masokisti. Niin, tää nyt video on jatkunut aivan liian pitkään, joten päätetään tää äkkiä tähän, joten